Tervehdys teille kaikille. Olette oikein lämpimästi tervetulleita tähän Elämän eväät -tilaisuuteen. Sinä, joka istut täällä paikan päällä, ja myös sinä, joka sitten sieltä striimattuna katselet tätä jälkikäteen. Minä olen edelleen Annukka Suompää, ja ihan siis huikealla, ihanalla mielellä olen tänään, koska mulla on niin paras yleisö. En tiennyt, mitä rakkaus tarkoittaa ja miltä tuntuu olla rakastettu ennen kuin minusta tuli Jeesuksen seuraaja. Näin sanoi eräs nainen hiljattain löytäessään Jeesuksen elämäänsä. Kerron vähän myöhemmin, mitä tarkoittaa olla Jeesuksen seuraaja. Vau, wow, mulla on näin hieno taulu. Mä en osaa taiteilla, mutta lapset osaa. Ja tässä lukee, Jeesus rakastaa sinua. Ja sitten tässä on paljon pieniä käsiä ja nimiä. Mutta tässä voisi olla sinunkin kädenkuva ja nimi. Tänään Jeesus on täällä ja hän haluaa kohdata rakkaudessaan sinua ja minua. Ja hiljennytään ihan tässä alkurukoukseen. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet tänään täällä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä rakastat meitä kaikkia. Ja kiitos, että sinussa on kaikki anteeksianto. Kiitos Jeesus, että sinussa on kaikki vapaus. Kiitos Jeesus, että sinulla on kaikki valta. Yli sairauden, yli pelon, yli kaikkien asioiden, joita me emme osaa, pysty tai voi. Kiitos Jeesus, että sinä olet tänään täällä pyhän henkesi kautta. Jeesus, siunaa tämä hetki nimessäsi. Aamen. Meillä on aina näissä Elämän eväät-tilaisuuksissa musiikkia. Ja sitten meillä on aina tilaisuuden päätteeksi tuolla kahvitarjoilu ja sitten myöskin ruokakassitarjoilu. Tällaista mukavaa ohjelmaa. Tänään meillä musiikissa on Eila Lindroos. Eila taitaa vähän laulattaa meitä siellä penkkien päissä. On kirjoja, niin ottakaa sieltä ja lauletaan yhdessä ja varmasti hän sitten laulaa yksinkin. Katsotaan. Eila, ole hyvä. Tervehdys kaikille. Otetaanpa se keltainen kirja, joka siellä on, niitä nyt ei kaikille taida riittää, mutta kuitenkin joka kerkiä, niin napakkaapa semmoinen kirja. Tuolla penkkien päissä on semmoista. Ja otetaan numero 98 siitä. Eikä 98 sivistyneesti sanottu. Nämä ei osaa oikein hienosti kirjakieltä puhua, mutta totta kuitenkin. Luottamuksen Jeesuksen voit asettaa, koko elämäsi hänelle luovuttaa. Veri Jeesuksen nyt sovituksen tuo, pyhä henki sisimmässä suutta luo. Usko Jeesuksen on enemmän kuin mielipiteen vaan, se on enemmän kuin osaamme me ajatellakaan.
Tuo on aina yhtä koskettava tuo laulu. Mulle sanottiin, että varovasti nosta sitä mikkiä. Tiedätte, miten rauhallinen minä olen. Mä onnistuin ainakin vielä toistaiseksi. Katsotaan, mitä tässä tapahtuu. Puhutaan Jeesuksesta. Älä huoli. Jeesus kutsuu luokseen kaikenlaisia ihmisiä. Raamattua lukiessa olen huomannut, että Noa oli juoppo. Abraham oli liian vanha. Jaakob oli valehtelija. Lea oli ruma. Joosef oli hyväksikäytetty. Mooses oli änkyttävä rikollinen. Simson oli pettäjä. Gideon oli epäluuloinen. Raahab oli prostituoitu. Jeremia oli masentunut. Daavid oli avionrikkoja ja murhaaja. Elia oli mieleltään järkkynyt ja itsetuhoinen. Jesaja saarnasi alastomana. Joona pakeni Jumalaa. Timoteus oli liian nuori ja kärsi mahavaivoista. Opetuslapset nukkuivat vartiossa. Martta oli aina huolissaan. Samarialainen nainen oli monesti eronnut. Sakkeus oli ahne. Paavali vainosi kristittyjä. Ja Lasarus oli kuollut. Sinäkin, joka olet tänään täällä tai kuuntelet myöhemmin tätä puhetta, sinäkin olet rakastettu. Jeesus kutsuu sinua. Ei sillä ole väliä, mistä olet tulossa, vaan sillä, minne olet menossa. Johanneksen evankeliumin 14. luku jae 6 Raamatussa sanoo Jeesus: minä olen tie, totuus ja elämä. Ei kukaan tule isän luo muutoin kuin minun kauttani. Tämä on Raamatun tärkeimpiä kohtia. Tie Jumalan luo löytyy vain Jeesuksen kautta. Jeesus on tie, sillä hän on sekä Jumala että ihminen. Sillä, jolla on yhteys Jeesukseen, on myös yhteys isään Jumalaan. Meillä on kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki. Kun luottaa siihen, että Jeesus on ovi isän luo, saa kaiken Jumalan lapselle kuuluvan, myös hyvän. Jeesus sanoo, että hän on ainoa tie isän luo. Joidenkin mielestä tämä tie on vähän liian kapea. Se on kuitenkin tarpeeksi leveä kaikille, jotka haluaa kulkea sitä pitkin. Sen sijaan, että me murehtisimme sitä, että vain yksi tie vie perille, saamme kiittää siitä, että hän on valmistanut varman tien luokseen. Mä olen itse kova eksymään ja jotenkin musta on niin turvallista, että tällä tiellä, Jeesus tielle, joka vie taivaaseen, niin mä uskon, että jos mä en Jeesuksesta luovu, niin mäkään en eksy. Jeesus on siis tie, joka vie isän luo taivaaseen tämän elämän jälkeen. Hän on totuus, jossa Jumalan lupaukset täyttyy. Hän on elämä, jossa tulemme osalliseksi hänen jumalallisesta elämästään nyt ja iankaikkisesti. No miksi Suomessa puhutaan niin vähän Jeesuksesta? Jari Sarasvuo on mielestäni sanoittanut sen osuvasti. Kristityillä on maailman paras tuote, mutta surkea markkinointi. Eräs kristityn maailmankuulun kirjailijan ja hengellisen opettajan Joyce Meyerin tuttu amerikkalaisessa raamattukoulussa ollut mies ajoi autoa. Ja hänellä oli 3-vuotias poika mukanaan. Hän ei ollut huomannut, että auton matkustajan puoleinen ovi oli jäänyt auki. Ja hän risteyksessä kääntyi ja teki jyrkän kurvin ja kävi niin, että lapsi, joka ei ollut turvavöissä, tipahti sieltä autosta. Kun mies kääntyi, niin auton ovi heilahti ja pieni poika
kierähti autosta keskelle vastaan tulevaa liikennettä. Viimeinen asia, jonka mies muistaa nähneensä, olivat auton pyörät, jotka lähestyi vauhdilla hänen poikaansa ja oli ajaa hänen ylitseen. Tämä isä huusi nopeasti vain yhden sanan: Jeesus. Heti kun autoa ajanut isä sai autonsa pysäytettyä, hän juoksi poikansa luo ja näki pojan olevan täysin kunnossa. No, tämä toisen auton kuljettaja oli ymmärrettävästi hyvin järkyttynyt ja autoa ajanut pojan isä yritti rauhoitella häntä ja vakuutti pojan olevan kunnossa. Pojallanihan ei ole mitään hätää. Älä huolehdi. Kiitä vain Jumala, että sait jarrutettua autos. Toista autoa ajanut mies vastaa pojan isälle, että et sä nyt ymmärrä. Mä en edes koskenut jarruihin. Tämä on tosi tapaus. Näitä on enemmän kuin moni uskookaan. Jeesus nimessä on voima. Jeesuksen nimessä on uskomaton voima. Hänen nimensä on kaikkia muita nimiä korkeampi ja väkevämpi. Se on ainoa nimi, jonka edessä lopulta me kaikki ihmiset uskotaan, sitä täällä maan päällä tai ei. Kaikki me ihmiset tullaan polvistumaan ja kaikki henkivallatkin. Kaikki tullaan polvistumaan. Filippiläiskirje luku 2 jae 9-11 Raamatusta sanotaan: sen tähden Jumala onkin korottanut hänet korkealle ja antanut hänelle nimen kaikkia muita nimiä korkeamman, niin että jokaisen polven on notkistuttava Jeesuksen nimeen niin taivaassa kuin maan päällä ja maan alla. Ja jokaisen kielen on tunnustettava Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Tulee päivä, kun me kaikki tunnustamme Jeesuksen Herruuden siellä viimeisellä tuomiolla. Mutta onneksi me voimme jo elämän aikana vapaaehtoisesti ja rakkaudessa sitoutua kunnioittamaan Jeesusta Herranamme. Ja näin saada varmuuden, että pääsemme taivaaseen, kun elämä täällä maan päällä lakkaa. Tämä on siis ainoa tie taivaaseen. Jos me uskomme, että Jeesukselle on annettu kaikkia muita nimiä korkeampi nimi, niin me ymmärrämme, että meille on tarjolla ihan valtava voima hänen nimessä. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa, että Jeesuksen nimi on syövän nimen yläpuolella, se on köyhyyden nimen yläpuolella, se on avioeron nimen yläpuolella, se on huumeriippuvuuden nimen yläpuolella. Mitä tahansa nimeä me ajattelemme, Jeesuksen nimi on tuon nimen yläpuolella. Meidän ei tarvitse aivan kuin tarpoa jossakin suossa, vaan me saadaan tiedostaa ja luottaa, että Jeesuksen nimi on kaikkia muita nimiä suurempi ja se voima on meille saatavilla, jotka Jeesukselle on annettu elämämme. Tapasin viime viikolla naisen, joka kertoi, että hän on uskossa Jeesukseen, mutta hänellä on edelleen alkoholiriippuvuus. Ja hän sanoi, että yhtenä aamuna hän sanoi Jeesukselle: mä oon näin heikko, auta, että mun ei tee mieli tänään viinaa. Auta, että mä pystyn tämän päivän olemaan ilman viinaa. Yksikin päivä on hänelle aivan mahdoton. Hän kertoi silmät säihkyen, että ihan oikeasti mä koko päivän pystyin olemaan. Valtava voima Jeesuksessa. Mutta me tarvitsemme myös ihmisten apua, jos meillä on riippuvuuksia, niin on hyvä hakea myös ammattiapua. Lisäksi ne ei pois sulle toisiaan. Raamatun mukaan myös meidän tulee kantaa toistemme niin kuin, näitä ongelmia ja auttaa toinen kuormia ja auttaa toinen toisiamme. Johanneksen evankeliumin 6. luku ja 37 sanoo: jokainen, jonka isä antaa minulle, tulee minun luokseni, ja sitä, joka tulee minun luokseni, minä en ikinä heitä ulos. Kukaan ei ole elänyt niin hyvin, ettei tarvitsisi Jeesusta. Eikä niin huonosti, ettei kelpaisi Jeesukselle. Jeesus odottaa sinua luokseen joko ensimmäistä kertaa tai uudestaan.
Miten sitten voi tulla Jeesuksen seuraajaksi? Niin kuin kerroin ihan tässä tilaisuuden alussa. Miten voi tulla uskoon Jeesuksen tykö, millä sanalla sitä kukin sitten haluaa sanoa? Roomalaiskirjeen 10. luvussa se kerrotaan jakeissa 9 ja 10. Jos sinä siis tunnustat suullasi Jeesuksen Herraksi ja uskot sydämessäsi, että Jumala on herättänyt hänet kuolesta, niin sinä pelastut. Sillä sydämen uskolla tullaan vanhurskaaksi ja suun tunnustuksella pelastutaan. Ja tämä vanhurskaaksi on vähän vaikea sana, mutta se tarkoittaa syyttömäksi julistettua. Eli me voidaan ihan omiin sanoin sanoa, että Jeesus, anna nämä kaikki elämäni synnit ja moskat anteeksi ja tuu mun elämä Herraksi. Tässä on mun elämä. Tee mitä tahdot. Siitä on vajaa 50 vuotta, kun mä tein sen päätöksen. Ihan oikeesti. Mä en valehtele. Mä en oo katunut kertaakaan sitä päätöstä. On ollut tilanteita, että mä oon kaatunut, mä oon ryöminyt, mä oon ollut vaikka minkälaisten riippuvuuksien orjaan. Mutta mä oon tiennyt, että Jeesuksen nimessä on voima. Ja tänä päivänä saan olla myös vapaa riippuvuuksista. Miksi sinä kuuntelet tätä puhettani? Mä muuten tiedän syyn. Koska Jumala on laittanut sun sydämeen. Raamattu käyttää sellaista sanaa kuin iankaikkisuus kaipuu. Jokaisella on tarve ymmärtää jotain enemmän kuin mitä me nähdään näillä silmillä. Jopa sosiaalipsykologi Maslow, joka kehitti teorian ihmisen 4 perustarpeesta, oli juuri ennen kuolemaansa ymmärtänyt, että meillä ihmisillä on myös 5. perustarve, ja se on pyhyyden löytämisen tarve. Tunnetko sinä jo Jeesuksen? Lukkaan evankeliumin 9. luku ja 9. Herodes sanoi, Johanneksen minä olen mestauttanut, mutta kuka tämä on, josta minä saan kuulla tällaista? Ja hän etsi tilaisuutta nähdäkseen Jeesuksen. 4. ruhtinas Herodes, josta Raamattu kertoo, hän kiinnostui Jeesuksesta. Ennen tätä lukemaani jaetta on ihmisten arveluja Jeesuksesta. Mitä Herodes teki? Hän etsi tilaisuutta nähdäkseen Jeesuksen. Etsitkö sinä tilaisuuksia nähdäksesi Jeesuksen? Raivaatko kalenteriisi tilaa ollaksesi kahdestaan Jeesuksen kanssa rukoillen, lukien Raamattua, ehkä hiljaa paikallasi? Kysytkö Jeesukselta, mitä sinä tahdot minun tänään tekevän? Jeesus on luvannut olla kanssamme joka päivä, kaikenlaisina päivinä. Myös vaikeina päivinä. Ja hän haluaa sun elämään pelkkää hyvää. Kaikki, mikä sitoo, ahdistaa, painostaa, se kaikki tulee sieltä sielunvihollisen paholaisen puolelta. Jeesukselta tulee se, mikä on rakkautta, vapautta, rauhaa. On sen verran kokemusta näistä asioista, koska on kärsinyt niin kauan ahdistuksista, pelkotiloista, että mä puhun kokemuksella. Luen seuraavaksi 2 rakentajasta. Raamattu ei lupaa omilleenkaan ongelmatonta elämää, mutta avun ongelmissamme. Matteuksen evankeliumin 7. luku jae 24-27. Sen tähden jokainen, joka kuulee nämä minun sanani ja tekee niiden mukaan, on verrattavissa järkevään mieheen. Kaikkihan me haluttaisiin olla hirveän järkeviä, eikö näin ole? Joka rakensi talonsa kalliolle. Tuli saade, virrat tulvi ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan, mutta se ei sortunut, sillä sen perustus oli laskettu kalliolle. Mutta jokainen, joka kuulee nämä minun sanani eikä tee niiden mukaan, on verrattamissa tyhmään mieheen, joka rakensi talonsa hiekalle. Tuli saade, virrat tulivat ja tuulet puhalsivat ja syöksyivät taloa vastaan ja se sortui ja sen sortuminen oli perinpohjainen. Tässä
on kahden miehen elämästä vaikeuksien aika. Oli rankkasade, virrat, tulvi, tuulet puhalsivat, kumpikaan mies ei välttynyt siltä. Mitä tässä oikeastaan tapahtui? Huomatkaa, että kalliollekin rakentanut mies. Ja Raamattu puhuu tässä sellaisesta ihmisestä, joka on tullut uskon, antanut elämän hallintavalla Jeesukselle, kuten äsken kerroin. Niin hän käyttää tämmöistä sanaa kalliolle rakentanut. Raamattu käyttää Jeesuksen niin kuin se kallio, sitä niin kuin esikuvana, esimerkkinä. Niin hänkin joutui kovaan rankkasateeseen. Ei hän siltä välttänyt. Raamattu ei kerro pieniä yksityiskohtia, mutta uskoisin, että kalliollekin perustetun talon joku nurkka saattoi vähän tipahtaa myrskyn raivotessa. Eikö se voisi olla joskus hyväkin niin? Mä oon huomannut, että Jumalan koulussa, käytän tämmöistä sanaa elämän ongelmista, niin siellä elämän ongelmien keskellä joskus tipahtelee semmoisia turhia oman minän korostamisen juttuja tai semmoista omaa pärjäämistä tai luottamista omiin kykyihin. Jumalan läsnäolo. Ja kun semmoinen aalto tulee, jossa lukee suurella armo, niin sen virran mukana tulee vapautta. Kun ne semmoiset ahtaat nurkat tipahtelee, tulee semmoista Jumalan antavaa avarakatseisuutta, rakkautta, oikeanlaista hyväksyntää, erilaisuutta kohtaan. Itse olen huomannut, että mitä enemmän Jumalan rakkaus saa valloittaa, sitä vähemmän näkee virheitä itsessä ja toisissa. Mä olen vasta ihan alussa tällä tiellä, mutta mä haluan enemmän oppia tuntemaan Jumalaa, joka on rakkaus. Ajattelisin myös, että hiekalle rakentanut mies ei tahallaan rakentanut huonolle maaperälle. Jos sinunkin elämässäsi on asioita, jotka ymmärrät olevan sinulle vahingollisia, rukoile, että Jeesus auttaa sinut, aivan kuin vertauskuvallisesti sanoen, hiekalta kalliolle. Siis kallio on niin kuin Jeesus Kristus. Jeesuksen Kristuksen nimen ja veren vapauttava voima on tänäänkin täällä. Jeesuksen tahto ei koskaan ole, että sinä sorrut, vaan että sinä löydät toivon Jeesuksessa. Kolossalaiskirja luku 1 ja 27. Heille Jumala tahtoi antaa tiedoksi, miten valtava on pakanakansojen keskuudessa tämän salaisuuden kirkkaus. Kristus teissä kirkkauden toivo. Jeesus Kristus, siinä on toivo. Siinä nimessä on voima. Olen sen nähnyt omassa elämässä, toisten ihmisten elämässä. Ammatikseni autan ihmisiä, jotka on niin kuin niin vaikeiden asioiden keskellä, että tuntuu, että mikään ei auta. Mä oon sanonut joskus jollekin, että mä voin lainata vähän mun toivoa sulle. Mulla ei ole yhtään toivoa ilman, että Jeesuksessa on se ja mä oon vähän lainannut sitä Jeesukselta. Israelissa on sellainen maaperä, että kuivana aikana savi kovettuu ihan kovaksi ja sateiden aikana se tulee ihan veteläksi. Ja kerran yksi sairaala oli rakennettu niin kuivana aikana, että se vajosi liejuun sadeaikana. Eihän kukaan nyt tahallaan sillain rakenna, että talo vallan niin kuin läsähtää. Sekin on mahdollista, että osa talosta on rakennettu kalliolle ja osa vähän niin kuin hiekalle. Joskus on minusta ainakin tosi kipeä huomata, että mun elämässä on sellaisia asioita, jotka estää aivan kuin Jumalan rakkauden ja Jumalan hyvyyden ja ihmeiden ilmentymistä mun elämän kautta. Jeesuksen rakastavassa läsnäolossa oon saanut nähdä omaa syntisyyttäni, mutta se on sellaista vapauttavaa, koska Jeesus ei koskaan osoita mulle jotakin sellaista, että hänelle ei olisi niin kuin näyttää tietä sieltä vapauteen, rauhaan, iloon. Mä oon saanut tunnustaa syntini ja vapautua Jeesuksen nimen ja veren valtavan voiman ansiosta asioista, joiden orja mä oon ennen ollut.
Jeesus on vapahtaja. Ja keskeneräisiähän me kaikki olemme. Ja se tekee nöyräksi ja Jeesusta tarvitsevaksi. Tässä puheessa olen halunnut tuoda esille, miten vajavaisia ihmisiä Jeesus kutsui luokseen Raamatun aikana. Sinäkin kelpaat! Lisäksi olen halunnut nostaa esille, miten valtava potentiaali on aivan edessäsi, kun annat elämäsi Jeesukselle. Uskoon tullaan siis tunnustamalla syntimme ja pyytämällä Jeesusta elämäämme. Lisäksi olen väläyttänyt aspektia, että monenlaisten kiemuroiden kautta me menemme sisälle taivaan valtakuntaan. Raamattu käyttää sanaa, monenlaisten ahdistusten kautta me mennään sisälle Jumalan valtakuntaan. Jos olet ihmetellyt, että olet jo päättänyt, että annat elämäsi Jeesukselle, mutta on niin paljon kaikenlaista vaikeaa. Oot ihan oikealla tiellä, mutta me voidaan aina pyytää Jeesukselta apua ja sieltä sitä apua tulee. Joku sanoikin, että muuta huolesi rukouksiksi ja oi että se on joskus vaikeaa. Tällä viikollakin mä taas muistin ton kohdan, kun mulla oli tosi vaikea hetki. Ai niin, mä voisin muuttaa tämän rukoukseksi tämän, mikä on mulle ihan mahdottoman vaikea juttu ja mä en pysty tälle mitään. Kokeile sinäkin. Heti huomaan, että se helpottaa. Olen halunnut herätellä itseäni ja sinua pohtimaan, olisiko vaikeuksilla sen kipeän puolen lisäksi toinenkin ulottuvuus. Siunaus, joka vie johonkin hyvää, tipauttelee jotakin itseriittoista meistä. Tärkeintä tästä puheesta on muistaa, että Jeesus nimessä on voima yli kaikkien muiden nimien. Muistuu mieleeni tilanne, kun muuten Jeesus nimen voima on yli kaikkien pahan voimienkin ja kaikenlaista pimeydestä nousevaa on liikkeellä. Ja mulla oli lapsena kerrottu, että jos joudut tilanteeseen, missä on jotain sellaista pimeää tai pahaa, niin voit sitten Jeesus-nimeä huutaa, tai niin kuin Jeesus-nimeä pyytää avuksi. Ja oli semmoinen tilanne, kun olin lapsi itsestäni riippumattomista syistä, olin tilanteessa, missä jotakin spiritismin tyyppistä pelattiin. Ja se on muuten täysin pimeyden juttu, ja älkää sellaisiin lähtenyt. Ja jos olette lähtenyt, niin te voitte ihan omin sanoin sanoutua irti sellaisista voimista. Ne on todellisia voimia. Niin mä semmoisissa tilanteissa, okei, Jeesuksen nimessä ja veressä rukoilin semmoista suojaa, että mä en halua osallistua tähän, vaikka joudun tässä tilassa istumaan. Ja jotenkin muistan sen valtavan rauhan ja levon, mitä mulla oli siinä hetkessä. En osallistunut siihen tilanteeseen, mutta kun se oli koulupäivän aikana, niin jouduin olemaan siinä. Jeesus nimessä on valtava voima, mihin ikinä joudutkaan. Kerran kun edessäni oli puukko tuossa kohtaa, niin ei mua pelottanut, kun mä vaan sanoin, Jeesus, auta. Mihin ikinä joudutkaan, niin muista, Jeesus nimessä on voima. Amen. Rukoillaan vielä tässä lopuksi ja haluan johtaa sellaiseen rukoukseen aluksi, että jos sä et ole vielä tehnyt sitä päätöstä antaa elämääsi Jeesukselle, niin sä voit sen nyt tehdä. On tosi tärkeää, että jos sä tämän päätöksen teet, niin sä kerrot siitä jollekin tutulle. Koska myös se, että me tunnustamme omalla suulla sen jollekin, on tosi tärkeää. Mä rukoilen tähän alkuun lyhyesti sellaisen rukouksen, minkä aikana sä voit mielessäsi niin kun sen rukoilla. Ja sitten mä taas jatkan jotakin muuta, siunaan meitä ihan kaikki. Rakas Jeesus, anna mun kaikki syntini anteeksi ja tule minun elämäni Herraksi. Amen. Kiitos Jeesus, että mä saan siunata meitä kaikkia, jotka ollaan täällä tilassa, tai myös ystävää, joka kuuntelee ja katselee tätä sitten sieltä YouTuben välityksellä. Kiitos Jeesus, että sinä tiedät, mitä me kukin tarvitsemme. Jeesus, kiitos, että sinun nimessä on voima parantaa, vapauttaa. Kiitos Jeesus, että sinä olet kaikkivaltias. Herra, rukoilen erityisesti niiden puolesta, joilla on riippuvuuksia. Kiitos Jeesus, että annat viisautta ammattiauttajille ja anna nöyryyttä myös pyytää Jeesus sinua elämän Herraksi. Kiitos Jeesus, että opetat, kuka sinä olet. Opetat Jeesus siitä, että sä haluatkin hyvää.
Kiitos, että sun rakkaus saa tänään olla täällä niin, että itse ainakin ihan tunnen sen. Tunnen sinun läsnäolosi. Jeesus, kiitos, että sä haluat tänään johdattaa meitä kaikkia huomenna, koko elämän, aina ikuisuuteen asti. Herra, siunaa sitä ystävää, joka nyt miettii mielessään, pohtii, tekisinkö tuon päätöksen, mistä Annukka puhui. Anna hänelle voimaa, anna hänelle halu, anna hänelle rohkeus. Herra, osoita hänelle, että sinä et olekaan pelottava, vaan sinä olet rakastava. Kiitos Jeesus, että olet täällä kanssamme ja siunaa meidän loppulaulut ja myös kahvihetkemme ja ruokakassijakohetkemme nimessäsi. Amen. Toivotan tässä välissä jo taivaan isän siunausta sinulle, joka katsot tätä sieltä striimattuna. Ja me vielä täällä sitten jatkamme ja Eila tulee tässä laulamaan pari laulua vielä ja näiden laulujen jälkeen sitten voi tulla juttelemaan tai rukoilemaan minulle tai Tommille tai Eilalle tai Sarillekin. Sari voi nostaa käden. Sarikin, kato, mä luvan, en kysynytkään luvan, kuitenkin täällä on meitä monia, jotka varmaan mielellään jutellaan sun kanssa tai rukoillaan, jos sillain on sinulla halua ja tarvetta. Ja nyt Eila kaksi laulua ja sitten katsotaan mitä sitten. Tuntas mitä täältä löytyy. Yhteinen laulu vielä tähän loppuun. Me täältä keksittäisiin.
Että olisiko ihan tämmöinen perinteinen tuttu laulu? Eli 102, kun tämä nyt olisi ollut faktan tarkistaja kyllä, että onko maan korvessa 102. Jos ei se ole, niin huutakaa mulle, mikä se on oikeasti. Mulla on monenkin, mä selitän siksi, että mulla on niin monen kirjan numero täällä monesti, että mä oon vähän sekaisin välillä, että mikä kirja milloinkin on ja mikä numero kuuluu mihinkäkin, mutta 102 on oikea numero.